Eiköhän me siitä lähdetä. Oikein hyvää joulua. No niin, hyvää joulua vaan kaikille ja mennäänkö suoraan asiaan? Mennään suoraan asiaan, että mikä on tämän videon tarkoitus. Eli perinteinen joulupuukeräys, mihin ollaan jo Korrosen tiimoilta osallistuttu. Kuinkohan monta vuotta? 3-4 vuotta. Niin, jotain. Vähintään 3-4, ehkä neljä. Niin. Ehkä neljä. Joo. Taas vähän lähtee lahjoja tällä kertaa 7-vuotiaalle tytölle ja 10-vuotiaalle pojalle. Mitään erityistoiveita ei ole laitettu, niin ollaan oman mielen mukaan ostettu joo. Vähän sä voit ottaa kaiken näköistä. Tässä on kamera, mulla on tämmönen... Sun on tämmönen joulunen liivi. Joulunen liivi otin. Niin mä upean täältä, niin ensinnäkin ostettiin lahjapaperi heille. Pojalle kuitenkin, niin tosta pari tommoset Nerf-tussarit ja pari kappaletta, että voitte jonkun kaverin kanssa räiskiin menemään. Aika liikunnallista loppujen lopuksi noiden kanssa, kun vetää juoksee ympäri ja vähän lisää pateja siihen. Ja on kuulemma hauskoja aftereittejä. Mulle sanottiin, että lapset ei kuulemma tykkää tästä suklaasta yhtään, mutta se on aika oppia. Niin. Elämän realiteetteja. Kyllä mä ainakin muistelin, että mä olisin itse tykännyt. Kyllä minäkin tykkäsin, että kyllä mä sanon silleen, että kuka väitti näin, niin väärässä on. Tytölle on... Mitä? Onko... On joo, se on... Siis after-reittejä. On after-reittejä. No. Joo. Jokuhan sanoo, että lapset ei tykkää. Niin, kato, se on just, että mutta se on aika oppii nyt, että niin. Vähän elämänkouluun. Niin. Ja kyllä mä itse ainakin muistan, että... Joo. Pojalle lähtee vielä tästä tämmönen junior-alias, perinteinen alias, mutta junior-versiona. On tämmönen kultainen nauha. Perinteiset joulukortit lähtee siitä sitten. Joo. Kummallekin yksi. Terveiset varmaan laitetaan, että Juhahan ei tässä nyt ole, mutta laitetaan Juhaltakin. Tytöllekin tosiaan saa suuta makeeksi ja sitten tällaista. Mä en voinut vastustaa, että oli mun mielestä oliko niin sympaattinen. Niin pikkusen ilmeisesti on niin kuin päässä painetta kuitenkin tällä koiralla, että niin silmät vähän meinaa pullistuu, mutta että tää on tämmönen... On kyllä aika sympaattinen. Joo, että jos tällaisen... tähän ei pysy pystyssä nyt ollenkaan. Vai pitääkö tän olla aina näin? Joo, puuväri... Tussi, setti. Puuväri, tussi, setti. Joo. Ja hei, tässä on vähän muuten, en tajunnutkaan, että tässä on vähän niin kuin kosmoskynissä aikanaan, kun oli se punainen ja sininen kato. Mm. Niin tässä on kato kaksi päätä. Oh, näissä. Tässä on ilmeisesti, onko menty jopa vielä vastaväreillä? Onko kato violetti ja keltainen? Ei ole vastaväreä. Kyllä täällä on tämmönen heppa, värityskirja. Voi näitä hevosia sitten piirrellään ja kato. Perhana, täällä on jotain tarroikin. Tätähän mä en sitten mennyt tajunnut, kato. Täällähän on tarroi hyvinkin. Totta kai pitää vähän tuohon koulutukseenkin panostaa. Niin kyniä, joka jää yksi lyijy muuten katkenut, mutta se ei haittaa, koska täällä on terotin. Niin. Onkohan tarkoituksen on mukaan? Niin, totta. Jos siinä onko on tehotyttö, eikö testi. Mitään noin? Mä en oikein... Ei noin mitään tehotyttö. Lol surprise. Ainakin tuolla yhdellä tytöllä on tuossa ACDCin paita, niin anteeksi, ABCDn paita. Tässä eikä silleen pikkusen plagiointi haisee, mutta että joka tapauksessa lol surprise tytöt sitten lähtee siitä noita piirä ja arvaa peli. Sellaiset systeemit, että toivottavasti noista nyt joku on niinku mieleen, niin. Että sen takia vähän panostettiin niinku siihen, että on vähän... Useampaa sorttia, että kun on vaikea tietää, että mistä tykkää, niin että jos näistä nyt joku sitten osuisi. Mutta mä voisin ottaa oikeastaan, haastatella sua. No, sua no, tässä sulla näin. On ja... kyllä tommonen haastattelija liivi. On ja samalla itsekin, kyllä. Ja sulla on tommonen hyvä haastateltavan kettupaita. Mä oon kyllä tosta kateellinen. Toi on kyllä hienoin kettupaita, jonka mä oon nähnyt. Onko ainut kettupaita, minkä oot nähnyt? Ei, jo mä oon nähnyt... Tusinoittain ne on. Voitaisiin puhua jouluperinteestä, niin. Mutta kysytään, että mistä asioista sä tykkäät eniten joulussa? Itse niin tykkään kyllä eniten siitä, että ei varsinaisesti tarvitse tehdä yhtään mitään. Pyrkii itse ainakin siihen, että mitä vähemmän on semmoista niin kuin stressiä, vaikka aika paljon joutuukin kierrellä ja pyörii eri paikoissa nähdä ihmisiä ja muuta, mikä on tietenkin ihan enemmän kuin kivaa ja hyvä juttu ja noin poispäin. Mutta että mun mielestä on aina hyvä, että pystyisi olla silleen, että kyllä. ihan vaan iisisti. On, ja kyllä sillekin rajansa tulee, että että sukuloimista ja muuta, mitä joudut joulun aikana tekemään ja näin poispäin, niin riippuu vähän lähtökohdista, niin voisikin olla vähän stressaavaa välillä. Että, niin, että varsinkin, jos on tosi monta paikkaa, mihin täytyy kyllä, niin mennä. Kyllä. Jos täytyy liikaa aikatauluttaa on, sinne, niin se ei ole kyllä kiva. Oliko sulla muuta? Se on kyllä niin kuin semmoinen niin kuin iso juttu. Totta kai nyt ruoka on hyvää ja noin poispäin, mutta se, että ei, voi olla vaan rauhassa ja ihan, ei tarvi kelloa tuijotella. Niin, voi röhnöttää vaan. Kyllä, katsella leffoja ja olla sohvalla rötvää. Mulla on itsellä kyllä
se ruoka on kyllä kova juttu, että kyllä niin kuin äitin kotijuusto ja lihapata ja sitten Anopin imelletty perunalaatikko, niin kyllä siinä on niin kuin, niin voisi elää ja eläinkin yleensä siihen pari-kolme päivää. Tämä niin kuin musiikkimiehiä, kun molemmat ollaan niin kuin jossain määrin, niin, niin ei tietysti en samalla lailla keikkaileva tähti ole kuin sinä, mutta Markkuhan on käytännössä tullut keikalla. No suoraan. Niin kuin tähän, joo. Niin joulumusiikista kyllä tykkää. Niin. Kyllä Michael Bublé on kyllä sellainen, mitä nyt on tullut. Se on kyllä kova. Joo. Se on ärsyttävän komea ja hyvä laulaja. Mutta kyllä jotkut joulurenkutukset kyllä niin kuin ärsyttääkin. On mutta se on kyllä, että mutta onneksi on tosi paljon hyvää. On. Ja nyt on tullut uutta tuotantoa kyllä. Niin. Raskasta joulua esimerkiksi. Niin. Siellä on monta tosi kova. Oletko käynyt ikinä millään raskasta joulua? En ole käynyt. Tai tuleeko käyty joulukonserteissa muutenkaan? No kauneimmat joululaulut tulee käyty silleen niin kuin ehkä kerran 3 vuoteen niin kuin tulee. Ja niin se repertuaali yleensä muutu niin paljon. Mutta muuten niin, no totta kai sitten tämä tietysti kaikkien läheisten kanssa hengailminen näin on lysti, että se on aina hauskaa. Ja tässä, tässä tärkeimmät, ja välittäkää toisistanne ja kohdelkaa ihmisiä hyvin ja muistakaa syödä vatsat täyteen. Ja, mutta ei liikaa. Ei liikaa ja vaikka ei nyt just sitä suosikkilahjaa tuliskaan, niin valittaa voi aina. ehkä se ensi vuonna sitten niin. Tulee, mutta se ei kuitenkaan ehkä se tärkein. Itsellä täytyy sanoa, että mun mielestä on kivempi antaa lahjoja kuin saada niitä. Johtuu yleensä siitä, että mä saan ihan paskoja lahjoja. Mutta liittyen muuten, mehän voitaisiin linkata tähän näin, niin kannattaa, jos ei muuta, niin nyt käyt heti tämän pätkän perään, niin käyt katsomassa meidän paskimmat lahjat. Sketsi, tämmönen pikku mainos tähän oli aika nokkela tähän. No kyllä. Mut kiitos teille, kyllä me nyt joku varmaan tähän vielä ennen uutta vuotta. Joo. Mut kiitos hei teille, mä lähden nyt tässä. Itse asiassa me lähdetään Markun kanssa muuten nyt kahvilaan. Meillä on tossa mä paljastan. Nyt ei oikeesti ole jouluaatto, kun me kuvataan tätä, vaan tää tulee julki jouluaattona. Ei, miksi se nyt? Meniköhän tässä nyt tää? Tää illuusio saattaa kyllä nyt vesittyä tästä, mutta kaikki varmaan luuli. Mut luuli, mutta me lähdetään nyt joulukahveille Markun kanssa. Mm. Hei hei. Heippa. Vaihdotaan sun hienoa liiviä vielä. Kiinni sä.